no kaikki lähti siitä, että no ensinnäkin mä löysin Pohjanmaalta ihanan vaimon. Sen jälkeen me muutettiin Merikarvialle ja asuttiin alkuun vuokralla. Meillä alkoi pikkuväkeä ilmaantua nurkkiin. Pari pientä Hermannia siinä meidän arkea virkisti ja välillä vauhditti. Ja sitten alettiin miettiä, meillä oli unelma omasta kodista, että kyllä tämä niinku taloyhtiön maalla olo saa riittää, että ei jaksa aina miettiä, että saako tuohon vuokraa sun seinää porata reikää vai eikö siihen saa porata. Ja kumminkin haluttiin vähän talon ympärille elintilaa, pojille juoksumahdollisuus, leikkimahdollisuus parempi ja semmoista omaa rauhaa ja oma koti omilla seinillä, niin se oli semmoinen haave. Mä olin töissä, kiirettä piisas ja kiirettä on vieläkin. Ja vaimo sattui olemaan silloin kotona poikien kanssa. Hänellä oli aikaa sitten siinä arjen keskellä niin käydä läpi talotehtaita ja talonrakentajia. Kilpailutti eri firmoja. Me päädyttiin sitten yhdessä, että hirsitalo sen pitää olla. No totta kai, hirsihän on vankka ja suomalaista puuta. Se on lämpimän tuntunen ja sitten terve sisäilma. Sitä me täällä maalla osataan arvostaa. Ja meinas siinä sitten pari vuotta sitä mietittiin, että minkälainen talo se pitää olla ja saatiin tarjouksia ja kilpailutettiin ja mietittiin ja väännettiin ja käännettiin ja meinas siinä usko loppuu. Ei me löydä semmoista sopivaa, mikä meille olisi hyvä ja kaikki hoituisi ja menisi kunnolla. No sitten päätettiin viime kesänä, että hei, lähdetäänpä Seinäjoelle asuntomessuille. No mä muistan sen messumatkan, se oli pari tuntia täältä Merikarvialta kun ajellaan, niin siinä matkan aikanakin mieli kävi, se kävi ylhäällä ja se kävi alhaalla ja tuntui, että ei hyvänen aika, että ei semmoista taloa tehtykään. No mikä siinä talon miettimisessä vaikeaksi? No ensinnäkin niin jokainen ihmisellä silloin tietty budjetti. Voisihan se hieno rakentaa 1 000 000 euron talo, mutta kun se ei ole realistista, niin budjetti asetettiin siten, että kyllä nyt 200 tonnilla pitää Suomessa talo saada rakentaa. Siihen pihan päälle autotalli, niin 250 tonnia oli meillä asetettu semmonen katto. Ja jos ei sillä sitten löydy meille sopivaa, niin sitten me asutaan loppuelämän vuokralla. Kyllä mä laskiskelin, että sillä 250 000 eurolla niin aika pitkäikäiseksi olisi saanut vuokrakämpässä asua, mutta se ei ollut se meidän juttu. Mentiin siinä sitten messualueelle, kierrettiin taloja, olihan ne hienoja. Oli kivitaloja, oli puutalo, oli pitkästä tavarasta ja pientä ja isoa ja vähänkin semmonen sanotaan 154 talo plus miinus 54, niin kyllä ne alkoi siitä 300 000 euroa, 400 000 euroa, 500 000 euroa. Ja miettikää, Merikarvialle 500 000 euron talo, niin siinä voi 2 kertaa miettiä mitä haluaa. Kierrettiin se alue läpi ja sitten katsottiin, että onpas kivan näköinen tumma hirsitalo. No ei mitään, astuttiin sisään, se oli Maahonka-hirsitalojen sydänkäpy. Ja se ensimmäinen oven avaus, katsottiin, että vau, onpas avara, paljon valoa, oli isot ikkunat ja hintalappukin heti ovella. Se oli joku 180 000 vähän reipas, niin miellytti sillä, että no hei, tämähän on ensimmäinen realistinen talo, että käydään sisään. Siinä hetken aikaa pyörittiin ympyrää, kattelin siinä rouva oli silmä kiilsi siihen malliin, että nyt on astuttu semmoiseen, mistä hän pitää ja mäkin tykästyin talo heti ja muistan vielä siinä oikein ääneen kysyin sitten myyjältä, että paljonko tässä on neliöitä? Myyjä kysyi, että arvaa. No mä sanoin, että no 144. Se sanoi, että ei. Mä sanoin, että 120. Sanoin, että ei vieläkään. Että saat vielä kerran arvata. Ja no enhän mä osannut arvata oikein. Talossa oli neliöitä ainoastaan 78. Mutta tässä juttu tuleekin. Kuka meistä tykkää siivota? No ei monikaan. 78 neliöä tuntui
pieneltä, mutta kun sitä taloa kiersi, niin se oli rakennettu siten, että katot oli ylös asti auki, siellä oli paljon hengitystilaa, isot ikkunat, kaikki ylimääräiset kulmat, turhat komerot oli karsittu pois ja talosta oli tehty järkevä heti kerralla. No ei mitään, siinä jo vähän innostuttiin ja äänenkin taidettiin sanoa siinä myyntihenkilöille, että otetaan tämä. En tiedä mitä myyntihenkilöstö siinä mietti sitten ja hetken aikaa sitten vielä myyjän kanssa juteltiin ja mä muistan. Se oli niin hyvä myyjä ja se oli sen takia hyvä myyjä, kun sillä oli viimeisen päälle tuote. Se oli mietitty valmiiksi ja se ei tyrkyttänyt sitä. Se vastasi kysymyksiin, mitä me esitettiin, eikä se yrittänyt väkisin kaupata. Se tuntui jotenkin niin hyvälle, että oli hyvä tuote ja me oltiin aidosti siitä kiinnostuttu ja myyjä se vastaili asiallisesti ne asiat, mitä me kysyttiin, ei tuputtanut turhaa ja päästiin siitä sitten messujen jälkeen hyvillä mielin kotiin. Siitä meni 2 viikkoa. Niin tää sama myyjä, joka messulla tavattiin, niin se kävi Merikarvialle ensimmäisen kerran. Ja miksi se Merikarvialle tuli? Tää maan honka, hirsitalojen sydänkäpytalomalli, niin se on rakennettu kantavalle perustalle ja tää talo, se voi kuljettaa lavetilla. Teijotalot mahdollisti sen, että voidaan tehdä perustus, minkä päälle rakennetaan talo lämpimässä sisähallissa, mikä voidaan lavetilla kuljettaa. Ja tämä myyjä tuli Merikarvialle käymään ensimmäisen kerran tarkastamaan, että onko mahdollista talotehtaalta tuoda se talo meidän tontille. Tonttihan me oltiin ostettu Merikarvian kunnalta viimeisen päälle suhkot edullisia tontteja lähellä merta. Pieni aktiivinen kylä, rauhallista kumminkin elää. Saatiin sitten myyjä käymään, se sanoi, että kyllä vain, talo sopii, tiet on sen verran leveitä, vaikka täällä vähän sivus ollaankin. Pistettiin kahvinkeitin tippumaan, käytiin läpi ja tehtiin sitten kaupat tästä talosta. Totta kai pankissa oltiin käyty varmistamassa, että saadaan vekseliin nimet ja hyvinhän se onnistui. Ja no ei mitään, siinä sitten aloitettiin kuumeisesti odottaa, saatiin selkeät ohjeet talotoimittajan puolesta. Eli mitä toimenpiteitä tontille pitää tehdä ennen kuin talo tulee. Asiakkaan toimeksi jäi tontilla veden sekä viemärin veto talon alle sekä sitten sähköjohtojen veto. Sitten tämä tontti piti eri murskekerroksilla nostaa oikein korkoa ja viimeinen sitten kerros, mikä talon pohjaa vasten jäi, niin se vedettiin laserilla +- 1 sentti. Äärettömän selkeät ohjeet saatiin talotehtaalta, kuinka nämä toimenpiteet pitää tehdä. Sen jälkeen odotettiin, talotehdas lupasi toimituksen 8 viikkoa siitä, kun kaupat on tehty ja se muuten piti kutinsa. Ja talotehdas oli aktiivisesti yhteydessä meihin, myyjä, hän kuunteli ja hän muisti, mitä oltiin sovittu. Ja se oli todella luonteva keskustella ja hoitaa asioita. Käytiin katsomassa hirsitehtaalla, kuinka meidän talon hirret tehtiin. Sen jälkeen käytiin valittamassa keittiömyyjältä kalusteet, mitä me haluttiin, kaapinovet, systeemit. Myyjän kanssa hoidettiin kaikki. Se oli jotenkin niin helppo, se oli valmiiksi kaikki suunniteltu ja tuntui sillä alusta asti, että hei, tää menee vähän niin kuin itsestään. Ettei tästä tarvitse paljon stressata. Mä muistan vielä tämä myyjä, kaikkea niin kuin minä rakentajana. En mä osaa rakentaa. Mä osaan rakentaa, jos joku seisoo selän takana ja sanoo, että lyöt naulaa. Mutta sitten toi rakentamisessa oli hirveästi byrokratiaa, paperin toimittamista sinne, tänne, tonne. Niin talon tehdas, se oli niin selkeä, he hoisi suurimman osan meikäläisen jutuista, antoi kaikki neuvot, vaikka yöllä soitti, niin tuntui, että kaikki hoidettiin kuntoon.
No sit tuli se päivä, että talotehtaalta ilmoitettiin, että nyt lähtee talo liikenteeseen. No ei mitään. Meikäläinen siinä sitten valmisteli täällä tontin pohjassa kaikki viimeisen päälle. Toivottiin, ettei lunta ala satamaan. Sehän oli haave, että päästäisiin jouluksi muuttamaan. Talo lähti lavetilla liikenteeseen Halsualta. Se tuli Vaasan kautta Kasitieltä pitkin Merikarvialle. Ja talo ajettiin tähän tontille. Se oli noin 8:30 torstai-aamuna. Lavetti ajo talon tähän tontille määrätylle paikalle. Ja sen jälkeen alkoi asennus. Eli tässä talossa oli 3 tunkkia. Ja näiden 3 tunkin varassa talo nostettiin irti lavetista. Ja sen jälkeen lavettia alettiin pikkuhiljaa vetämään pois sieltä talon alta. Samalla tasotettiin lavetin jättämät renkaan urat. Ja sen jälkeen lavetti oli pois sieltä, niin talo laskettiin siihen tonttiin. Ja olisiko puoli tuntia siitä, kun talo oli tontissa, suojamuovit oli otettu kaikki pois. Sähkömies oli kytkenyt sähköt ja täällä palo valo. Ja se oli aivan käsittämätöntä. Me juotiin tupaankuljaiskahvit sitten samaan syssyyn. Oli kakkua ja siis tunti siitä, kun talo ajettiin tähän paikalle, niin me juotiin jo kahvia. Siinä oli laskettu sitä ja asennettu ja kytketty. Ja sitten muutama tunti siitä vedet oli kytketty, viemäri oli kytketty. 12 tuli paikallinen rakennustarkastaja, teki kierroksen ja totesi, että saatte muuttaa. Ja samana iltana, joskus 4 aikaa aloitettiin muutto. Ja aivan käsittämätön miltä se tuntuikin. Me samana iltana mentiin puhtaisiin lakanoihin uuteen kotiin nukkumaan. Aamulla asennus ja illalla jo asuttiin. Eli se oli niin epätodellinen olo, että tuntui, että niin kuin me oltais vuokralle taas muutettu johonkin. Se oli kaikki niin helppoa ja valmista. No ei mitään, siinä sitten me muutettiin, talotoimittaja vielä naputteli terassit paikalleen. Ne oli kuljetuksen aikana totta kai pois. Ne tuotiin sitten autolavalla erikseen. Terassit paikoilleen ja käytiin läpi, kuinka taloa ajetaan, miten mikäkin laite toimii. Todella helpot, selkeät ohjeistukset ja tässä me nyt ollaan. Muutettiin joulut. No mä en voi mitään muuta kuin suositella. Jos sun elämäntilanne se, että sulla on töissä kiirettä, pikkulapsia on siinä kodissa, rakentaminen ei tunnu mieluisalta, niin mä lämpimästi suosittelen maahonka hirsitaloja ja sydänkäpymallia. Tässä on 78 neliöä, täällä 2 makuuhuonetta, sauna, hienot pesuhuoneet, kodinhoitohuone, tilava avara eteinen. Sitten on olohuone, missä on yhdistetty tuo olohuoneen takkanurkkaus, että sinne saa sängyn, eli käytännössä 3 makuuhuonetta. Ja todella lämpimän tuntunen takka keskellä taloa, tuo semmoista lämpöä kylminä öinä. Ja sitten talossahan on poistoilmalämpöpumppu, joka sitten kerää tämän lämpimän ilman takaisin ja ottaa siitä energiaa hyötykäyttöä. Kaikki on nykyaikaista, tämä on laadukkaasti tehty. Hei, mitä tähän sanoo? Maahonka rakentaa unelman päivässä. Suosittelen lämpimästi.